Tekla Valolla. Siunattu tätä hetkeä. Moi kaikille! Meistä on tällä hetkellä taksissa. Tämä on vissiin lentokenttätaksi. Nyt niin kuin tarkempaa määritelmää myöten. Mä oon menossa lentokenttää kohti. Mua jännittää ihan sikana. Mä ajattelin, että mä teen tällaisen vlogitilanteen. Mä en sanoisi, että taisi My Day. Muotoinen asia, koska mä teen tosiaan monelta päivältä nyt tätä hommaa, koska mä lähden nyt tonne Nyxin Nordic Face Awards -finaaleihin Tukholmaan. Oi, voi nyt tähän sikana, mut mä oon ihan sika hyvissä ajoin. Mä en nyt muista mitä kello on. Kello on 11.28 ja mun täytyy niin kun olla 13.30 viimeistään tiputtanut roinat. Et mä oon niin kun superhyvissä ajoin liikenteessä. Mä just tajusin, että mun kengät hiertää apinan raivolla. Onneksi mulla on niin kun siis rakkolaastareita mukana, mut eikä tässä muuta. Mä päivittelen teitä sitten, kun päästään minne päästään. Mulla on varmaan kaikki tavarat kotona, mitä tarvitsen tonne ja sitä rataa. Että kameraan tuli muuten laturi. Syyk. Mä oon vannomatta maailman huonoin oikeesti lentokenttäsuunnistaja. Tuolla näkyy kaikki lennot. Ja mä äsken kävin tiputtaa mun nyssykän tonne. Ja mä veikkaan, että mun täytyy vaan niin kun mennä tosta läpi tonne toiselle puolelle. Syy, mä jännittää niin paljon, että mä en tiedä mitä teen. Puhuin äsken Matinkaa puhelimessa, koska nyt syy, mitä teen, mitä teen, mitä teen. Nyt löysin niinku perille asti. Oon täällä terminaalissa venaamassa nyt lentoa. Ja siis mä olen super mega ajoissa. Ja I'm not even kidding. Kello on nyt jotain vähän vajaa 1. Ja mun lento tosiaan lähtee 14.15. No mut oikeesti parempi olla tällaisissa jutuissa niin kuin ajoissa kuin myöhässä. Koska sit jos sä oot myöhässä, niin sä et pääse enää lennolle ja siinäpähän sitten oot. Aion siis ihan super häikäilemättä käyttää mun ajan Orangeista New Blackiin tässä nyt, kun aikaa on riittämiin. Siis häpeä numero 1. Äsken tuossa vuosittiin tähän Arlanda Express-junaan lippua, niin siinä se kortti uppoo ihan sika syvälle sinne koneeseen. Jouduin sitten pyytää joltain, että excuse me, voisitko ystävällisesti antaa tämän kortin sieltä koneesta, koska mä en siihen kykene itse. Mut kortti tallessa, lippu toivon mukaan nostettu oikeaan paikkaan. Mä oon menossa tänne alas, mä en tiedä mitä helvettiä täällä on. Mä vaan uskon siihen, että mä oon menossa oikeaan suuntaan. Psyykkaata laukun kanssa sählään ne nyt, kun on kamerakin kädessä. Psyyk, laitan teidät pois. Mä oon aika luottavainen, että mä löysin oikeaan paikkaan. Tossa lukee, että Stockholm 12 min. Niin luulisin, että sinne menen. Toivottavasti ostin oikein lipun. Psyyk. Vaihdoin muuten shamelessly äsken kengät, koska mä en ihan oikeesti enää pystynyt niihin toisiin. Mulla oli sellaiset balleriinat jalassa. Mulla on kirjaimellisesti kantapäät ja varpaat verillä. Nyt today seitan. Nyt niin kuin häikäilemättä ja häpeilemättä kävelen nämä jalassa täällä. Oh my god, kattokaa, siinä on mun huone. Sos. Maria kävelee tuolla. Nyt mennään huoneeseen. Syyk, minkä sulta tauke? Sos. Laukku olet väärällä puolella. Oh, tää ovi on niinku aggressiivinen. Mitä täällä on? Sos. Sikakiva tää huone. Niinku massiivinen sänky. Ja täällä on sikakiva näkymä. Sos. Mitäköhän noissa busseissa on pakko niinku penkoa ne nopeasti läpi. Mun tää oli ihan siis niinku 6 minuutin päästä tuolla alhaalla. Niin mä nyt nopeasti vilautan teille huoneen. Mistäköhän tänne saa valoja? Kortti olisi ehkä ihan tarpeellinen. Valo. Mä oon kurkkaa vessan. Oh my god! Täällä on niinku super iso vessa. Siis täällä on tällaisia pussukoita jätetty. Tuossa on niinku Redken. Onkohan täällä Redkenissä jotain? Tää Redkenissä on ihan sikana jotain, sos. Otetaan tää mukaan ja kurkataan. Täällä on sikana jotain tuotteita, sos. Oh my god, Diamond Oil. Toi on oikeesti kivaa. Sitten tulee jotain muotoilutuotteita. Mitä täällä on niinku rehuja raivolla? Niinku haluaisin Snapchattia näistä myös. Niin mä otan tän tälleen. Oh god! No! Tietysti musta tuntuu, että mä puran nää kohta.
mun täytyy mennä tuonne alas, niin mä puran nää sen jälkeen. Mä haluan Snapchatia ottaa vielä kanssa. Mut joo, mä selvisin. Mä oon tyytyväinen itsestäni, koska mä en eksynyt. Mä oon oikeassa paikassa. Mä tapasin Ellin jo äsken tossa ulkopuolella. Mut nyt mä lähden oikeesti tuonne alas, koska mä oon niin myöhässä muuten. Mä äsken availin noin pussukat tosta pöydältä ja siellä oli siis tollanen viitta-asia, sellainen rääsy. Ja sit siellä oli vähän settingspreitä, suklaata ja kaiken näköistä kivaa. Mut nytten, mä äsken käytiin vähän kiertelemässä tuolla siellä täällä. Nyt näytän tässä välissä, mitä tuolla oli. Tollaisia tuotteita. Ja sit siellä oli tietysti retkeniikin. Tää ei nyt ihan... Hajuvesi ei kuulu asiaan, eikä harja, mutta siis nämä tuotteet kuuluu. Mä vähän tosta suihkuttelin jo Dewy Finishia naamalle. Täällä on meikkikoetuksella, sanotaan näin. Täällä oli jotenkin tosi lämmin. Vähän ehkä sellainen nihelän kuuma. Mutta jo tosiaan me käytiin jo pyörähtää vähän tuolla noiden jo saapuneiden kanssa. Ja munkin pitäisi lähteä nyt ulkopuolelle. Mä nopeasti vaihoin koltun toiseen. Vähän katoin, että mä en kiillä kuin raivotauti ja näin poispäin, niin... No ihmiset varmaan odottelee mua tossa ulkona. Mä lähdetään nyt syömään kaikki yhdessä. Mä en oo syönyt tänään muuta kuin aamupalaa vaan. Mut lähdetään jolkottaa. Psyykkasin nyt itteni niinku ensimmäisenä tänne näköjään paikalle. Me tultiin just tänne ruokapaikkaan. Ja täällä on nyt kaikki läsnä. Voisin vilauttaa teille. Say hi everyone. Hello. Joten nyt me ruvetaan tilaamaan ruokaa ja me syödään ja mä en tiedä sitten mitä tehdään. Mulla on takku tukassa. Me tultiin rantaan pyörimään. Sos, multa loppuu akku ihan kohta. Siellä on Cherry. Hi! How do you say hi? Moi. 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 Joo, me tultiin tänne rantaan pyörimään. Me vähän tultiin kattelee kävelylle. Miksikä ikinä tätä nyt voi sanoakaan. Mä näytän runken mes tällä hetkellä, koska jotenkin niin kun meikkasin 13 tuntia sitten. Mut ihan pretty good still. Mut joo. Täällä me ollaan. Mut nyt me lähdetään varmaan hotelliin päin, koska huomenna on pitkä päivä edessä. Jotenkin siis niin kun Otto 2 kuvasin äsken jollain ihan ihmeasetuksella. Mut mä oon nyt tullut hotellille takaisin. Wow, jotenkin meinasin tiputtaa kameran kädestä. Joo, mä oon tullut nyt hotellille takaisin. Mä oon niin kun mess. Niin kun koko mun olemus on mess. Mä haluan uneen nyt heti. Eka päivä on mennyt tosi hyvin. Kaikki työt oli tosi mukavia. Tänään me ollaan käyty oikeastaan vaan tutustuttu ja käyty syömässä ja vähän vaan hilluttu. Huomenna meillä on sit jo pidempi niin kun aikataulu päivälle, että me lähdetään 8.30, pitäisi lähteä heti kampaajalle laittaa tukat minttiin. Though en oo ihan varma, annanko kenenkään koskea tähän mun tukkaan. Voi olla, että ihan itse tukkani. Tai saa nähdä. Voi olla, että mä ohjeistan vaan tarkkaan, että mitä mä haluan. Sitten me lähdetään sinne, sit meillä on joku grafittimaalaussydeemi kanssa. En tiedä, mikä tämä asia on, mutta se näkyy sitten huomenna. Sen jälkeen me tullaan tänne hotellille. Meillä on tunti aikaa valmistautua ja sit me lähdetään syömään. Me käydään syömässä jossain ja sitten me lähdetään jollekin messuasiaa. Joku tällainen asia, vissi oli nimi joku fotografiska. Mut ilmeisesti siellä julkaistaan sitten niin kuin voittaja tälle kilpailulle. Vähän jännittää. Ei oikeastaan näin niin paljon, koska kaikki työt on ollut oikeasti tosi mukavia. Tai niin kaikki nämä tyypit on täällä ollut tosi mukavia ja meillä on oikeastaan ollut tosi kivaa. Ja pelkäsin vähän aluksi mun englantia, mutta mä oon nyt ilmeisesti pelännyt ihan turhaa mun englantia, koska me ollaan puhuttu niin kuin tosi paljon ja ei kenelläkään ole oikeastaan ollut ongelmia ymmärtää toisiaan. Sutkin mun paidankin joku oltiin syömässä, mä en tiedä näkyykö se kamerassa. Katsokaa, siinä se näkyy. Mikä olet? Nyt mä oikeasti rynnin ottamaan meikit pois. Mä haluan nukkumaan nyt heti paikalla, joten tämän päivän osalta tää oli tässä, nähdään huomenna aamulla. Hyvää huomenta! Nyt on toka päivä, meiltsi on ready päivää varten. Mun hiukset on kiinni, koska me lähdetään kohta kampaajalle. Mut ekaksi me käydään syömässä. Nyt kello on sen verran, että mun pitäisi olla tuossa ulkopuolella ja mä en vielä ole siinä. Joten mä nyt pistän niinku hippulat vinkumaan ja rynnin siihen. Good morning everybody! Hello! Me tultiin just tänne kampaajalle. Ja siis mulla vähän pelottaa tällainen kampaajalla käyminen, koska Harri on ainoa ihminen, joka on oikeastaan koskenut mun hiuksiin kouluaikojen jälkeen, mut katsotaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Me tultiin tällaisen jonkun grafiittimaalari-ihmisen luokse niin kun
tänne jonnekin, en tiedä missä ollaan. Mut siis hän näyttää meille miten hän maalaa kratteja ja tota, me itse päästään vissiin kans maalailemaan. Meillä on vaan vähän aikaa enää, niin saa nähdä, me varmaan kirjoitetaan meidän omat nimet tai jotain. Kampaajareissu on ihan fine. En nyt sanoisi parasta mitä on saanut, mutta ihan good. I can start? Okay. Shut up. Where should I ride? Here. Your name. Sharon was here. Actually, in New York, back in the, I don't know, 70s or 80s, all the graffiti writers were hooking up in a station on 149th Street. And this is very famous for graffiti. And that street, it was a bench. And they were sitting there and they were all tagging the bench. Good relationship with them, so. Okay, so I just paint, or yep. Should I explain what I'm doing, or I don't know. Just do it. Nyt me tultiin, hiukset pysytään paikallaan, järkyttävää. Nyt me tultiin näin tapahtumaan. Siis tää äskeinen tilanne oli niin kuin siis hektinen, enkä toivo tällaista kenellekään. Siis me juostiin hotellille, meillä oli vähän päälle puoli tuntia aikaa pistää kaikki valmiiksi ja lähteä ja syödä matkalla tänne, joka kesti noin puoli sekuntia. Ja täällä on kaikki ihmiset syömässä siellä taustalla. Joten tähän hommaan ryhdyn itsekin. Seuraavaksi on toi tapahtuma, jossa sitten tapahtuu vaikka mitä. Mä en edes niin kuin oikeastaan tiedä, mitä kaikkea tuolla tapahtumassa tapahtuu, mut jotain. We'll see. Nähdään sitten, mitä tapahtuu. Me ollaan nyt täällä. Täällä on kaikki vihollisetkin vieressä. Ja tota, nyt alkaa tää joku tapahtuma täällä. Mulla ei oikeesti mitään hajua mikä tää on. Mut täällä nyt sitten ollaan. Nyt mä oon takas hotellihuoneella. Tuo oli äsken toi gaala. Elli tosiaan voitti, ihan superisot onnittelut Ellille. En valitettavasti voittanut tänä vuonna, mut siis ihan aikuisten oikeesti koko tää kokemus on ollut jotain ihan törkeen upeeta. Niin mä en kyllä sanois, että mä oon häviäjä. Mä oon niinku pelkällä täällä top 5 niin kun siis saavutuksella saavuttanut enemmän kuin koskaan kuvittelinkaan saavuttavina tässä kilpailussa. Niin jotenkin mä oon ihan super onnellinen. Mä oon ihan sika helpottunut, että tää kilpailu on nyt officially ohi. Koska tästä oli oikeesti suuri stressi välillä niin kun tehdä nämä videot ja saada silti niin kun tänne kanavalle kaikki sisältö, mitä mä halusin sinne. Mut nyt mä voin keskittyä tämän jälkeen tekemään suomeksi meikkivideoita teille ilman mitään kilpailuteemoja. Me lähdetään nyt tonne ylös tuollaiselle terassille, joku skybar, en tiedä sitten mikä tämä on. Niin me lähdetään sinne vähän juomaan jotain drinksuja ja puhumaan ja jauhamaan. Kaikkia shaibaa. Nyt mä menen vielä kihautaan vähän mun hiuksia, koska nää on niinku suorat, basically. Mut joo, ei voittoa tänä vuonna, mut mä oon ihan super onnellinen, että pääsin tänne asti. Mä oltiin äsken istumassa vähän iltaa tuolla baarissa, mikä tässä hotellissa on. Mulla alkaa ääni lähtee, mä oon puhunut oikeesti niin paljon. Mulla on ollut ihan siis sanoin kuvailemattoman kivaa tällä reissulla. Siis niin kun
oikein niinku siis tietääkö niinku superkivaa. Oikeesti niinku jopa vähän ärsyttää, että tää koko asia on nyt niinku kokonaan ohi. Et tää oli niinku tässä. Et niinku mä sanoin tuossa aikaisemminkin jo, mut mä hänen nyt en tätä kisaa voittanut. Ja mä nyt vähän näin arvelinkin, koska Elli on niin supertaitava, niin eihän nyt kenelläkään oikeasti ollut Elli vastaan mitään chanssiikään. Elli oli niin supertaitava. Totta kai mä niin kuin, totta kai sitä aina toivoo itselleen voittoa, mutta se, että mä pääsin monen sadan ihmisen seasta top 5 asti niin kuin tässä kilpailussa, niin oli mulle jo niin kuin niin iso juttu, että ei isompaa ole tapahtunut pitkiin aikoihin. Ja oikeasti tämä on ollut kokemuksena ihan niin kuin siis törkeen hieno. Vaikka silleen mua on jännittänyt tosi paljon tämä koko tilanne, että mä tuun tänne ulkomaille ja jotenkin ääni rynnii, missä sattuu. Mutta niin siis jotenkin tämä koko tilanne siitä, että mä tuun ulkomaille pyörimään ja näin poispäin, niin silleen tämä on ollut ihan siis mahtava kokemus ihan aikuisten oikeasti. Ja silleen sun ei tarvii niin kuin olla se aktuaalinen voittaja, että sä saat sen fiiliksen, että sä oot voittanut jotain. Koska mun goal oli tässä kilpailussa päästä niin kuin top 15. Ja mä pääsin top 5. Ja se on mulle niin kuin... Mä oon niin onnellinen, että mä lähdin mukaan tähän. Koska mä alunperinhän mä mietin tosi pitkään, että lähdekö mä edes mukaan koko tähän kilpailuun. Ja mä päätin lähteä mukaan tähän kilpailuun. Ja näin pitkälle mä pääsin. Mä oon niinku enemmän kuin ylpeä itsestäni, mutta oikeesti sit niinku Cherry, Evelina, Elinora ja Birna on ollut oikeesti ihan supermukavia. Ja meillä on oikeesti ollut ihan sika hyvä tietysti niinku ryhmähenki täällä. Tai meillä on oikeesti ollut koko ajan hauskaa, meillä on koko ajan ollut näette mun kameran tuolta, ikkunan kautta. Jotenkin siis tää on ollut siis aivan mahtava kokemus, mä en oikeesti voi sanoin kuvailla, mä oon niin onnellinen, että mä lähdin mukaan. Koska mä epäilin alun perin, että lähdekö mukaan koko kilpailuun. Ja niinku näin pitkälle mä pääsin silleen... En osaa nyt kuvailla. Ja mä oon niin onnellinen Ellin puolesta, että se voitti. Koska niinku siis well deserved. Oikeastaan tää reissu alkaa olemaan tässä. Mä oon nyt mun hotellihuoneessa. Ja mä meen peseen nyt niinku meikit pois, jota on runsain mitoin tässä naamassa. Sen jälkeen mä hyppään nukkumaan. Huomenna aamulla me mennään 9 aikaan syömään. Sen jälkeen me lähdetään käymään Sephorassa tuolla. Koska haloo, mä oon Ruotsissa, täytyyhän käydä sitä Sephorassa edes pyörähtää. Mä en oikein henkilökohtaisesti itse käynyt Sephorassa, joten kerta se on ensimmäinenkin. Tämän päivän osalta se on nyt sitten hyvät yöt. Mä lennän huomenna joskus 3 aikaa himaa. Tiedättehän suoraan kohteeseen, suoraan kotiin. Niin... no ei, mut siis mä lennän Helsinki-Vantaalle ja sit mä menen sieltä varmaan taksilla kotiin. Mut joo, tämän päivän osalta tämä oli tässä. On erittäin poikki. Tää oli tosi rankka päivä. Henkisesti ja fyysisesti ihan aikuisten oikeesti. Mut joo, nyt mä häivyn pesemään meikit ja mä ryntään nukkumaan. Me näemme huomenna aamulla. Hyvää huomenta! Täällä taas. Me ollaan käyty jo aamupalalla. Tässä on tapahtunut tänään jo ihan sikana. Mut mä oon nyt vasta liikenteessä. Nyt me tultiin Sephoralle. Oh my god! Tää on niinku eka kerta, kun mä käyn Sephorassa niinku ikinä. Mut ollaan käyty syömässä jo ja Birna ehti lähtee jo varmaan pakkaamaan ja lähtee varmaan kotia kohtikin kohta jo. Mut nyt mä juoksen Sephoraan. Jotenkin siis tämä valo. Yes, bitch! Mutta mä halusin näyttää teille, mitä mä ostin Sephorasta, koska mä ostin sieltä vähän roinaa. Ja mä ajattelin, että tää nyt olisi ihan kiva näyttää tässä teille. Kaikki on siis puhunut ihan sikana tästä tuotteesta. Tää on siis Benefitin Roller Lash -maskara. Ja siis tästä on puhunut kaikki ihan sikana jotenkin lähiaikoina. Niin mä ajattelin, että haluan kokeilla. Plus mulla alkaa ripsari kohta loppuun, niin mä ajattelin, että mä nyt ostan tän ja katson, että tykkään. Sit ihan pakollinen ostos. Kaikki te tiedätte varmasti, että mä rakastan eyelineria. Ja tää oli ihan pakko ostos, mun oli pakko saada tää. Tää on Kat Von D:n Tattoo Liner ja tää on värissä Trooper. Silleen mä en oikeastaan mitään näistä tarvii, mut mä vaan halusin nää. Vikana mä ostin Clarisonicin tällaisen sensitive harjapäädyn, koska mä puhuin vähän Teemun kanssa ja Teemu sanoi, että se sensitive voisi olla parempi, koska tää on tosi kuoriva toi normi harjaspääty, mikä siinä tulee siinä paketin mukana. Ja sit mun kosmetologi sanoi kanssa, että sensitive on hyvä. Ja mulla näkyy itse ruskettava tahra tuolla. Eww. Mut seuraava mitä tapahtuu, mä menen kohta checkouttiin, sitten me ruvetaan katsoa pikkuhiljaa, että millä me lähdetään tästä tonne lentokentälle. Ja sit mä lähden Suomeen kohti. Että tää matka alkaa olla oikeesti kohtia tässä. Jotenkin tuntuu, että tää kesti jotenkin ihan sikakauan. Tää jotenkin
kun oli jotenkin niin jännittyneessä fiiliksessä, kun tuli tänne, niin jotenkin nyt on sellainen niin kuin vähän niin kuin helpottunut niin kuin fiilis, että tämä koko reissu on ohi. Mutta silleen jotenkin toisaalta, täällä on ollut ihan sikakivaa oikeasti. Toisaalta ei halusi lähteä ja kaikkea. Mehän tehtiin kaikki Facebook-ryhmästä yhdessä niin kuin tälle porukalle, että voidaan pysyä niin kuin kontaktissa. Ja Ellihän pyörii Suomessa nyt tosi monesti useasti nyt kesän aikana. Se laulaa ilmeisesti Gunterin kanssa, mä ymmärsin siellä jossain. Mä en oikein tiedä tuota kuvioa, mutta näin mä ymmärsin, niin mä todennäköisesti tuun näkee Ellia Suomessakin vielä. Siellä on mun sotkuinen sänky takana. Jotenkin voisin olla kameran edessä tässä vaikka koko viikon. Tässä on jotenkin superhyvä valo. Nyt mä lähden, mun täytyy pakata vielä loppuun. Mun laukku on valmiiksi pakattu, mutta mun täytyy vaan sulkea se ja mä haluun kaavun päälle, koska mä sotkin mun paidan, kun me oltiin syömässä aamupalaa ja mä huomasin sen Sephorassa. Ja mä näytän pikkulapselta, kun katsoo mun paitaa, joten not cute. Mä kävin tiputtamassa mun laukut just äsken ja nyt mä tulin Cherin huoneeseen. Cheri pyörii tuolla. Ja odotellaan tässä ja hillutaan ja katsellaan. Me lähdetään Cherin kanssa sit samaa matkaa lentokentälle. Me lähdetään varmaan joskus varttiin vai 3. Sit siinä on tunti aikaa kerätä lentokentälle ja sit mä pääsen vielä droppaamaan mun laukut sinne, ettei kaikki tavara jää tänne. Mä oon nyt lentokentällä. Mä ootan, että pääsen tonne alukseen, meinasin sanoa. Tiedättehän? Täällä on ihan siis järjettömän kuuma. Ja mä veikkaan, että mun lento on vähän myöhässä. Mun otsa on niinkun kiiltävämpi kuin mikään tässä maailmankaikkeudessa. Mut mä veikkaan siis, että tää lento on vähän myöhässä, koska boarding alkoi niinkun nyt. Ja me ollaan nyt jo 20 minuuttia myöhässä tosta, milloin sinne piti päästä sisälle. Mut ei tässä missä mihinkään kiire, tämän takia mä otin vapaapäiväksi tän päivän. Mut varmaan pääsen kohta kanssa sisään, koska mä kuulun 3. groupiin, no mä en varmaan pääse ikinä sisälle. Ja sit varmaan joku on vienyt mun paikankin vielä. Tää valo ei kyllä imartele. Meikäläinen on ihan kohta kotona. Ja niin kun tämä kyseinen vlogiasia saa päätöksensä kohta. Siis mä oon ihan sikaväsynyt. Mun täytyy touvia rynniä kauppaan, koska niin kun mulla ei ole kotona mitään ruokaa. Ja ajattelin, että olisi ihan kiva syödä jotain. Mutta toivottavasti hei, te nautitte tästä räjähdyksestä. Ja jaksoitte katsoa jonkun verran, koska tää tulee olemaan vähän pidempi. Tai mä tiedän, että tää on pitkä, koska mulla on erittäin paljon materiaalia. Mut mä haluan onnitella vielä Elliä ja mä haluan sanoa kiitokset Nyksille koko tästä reissusta. Mulla oli ihan sikakivaa. Ja nyt mä jolkotan kotiin asti ja juoksen kauppaan, koska haluan kerkeä etsiä jotain ruokaa itselleni. Mut hei, ei siis, enköhän mä oon kaiken sanottavani sanonut. Kotikonnut näkyvät tässä ihan. Tonne mun rakennetaan metroa. Tämä tapahtuu ihan mun kodin vieressä. Mut ei mulla oikeesti muuta sanottavaa. Jos tykkäsitte videosta, niin pistäkää sille peukkua ylöspäin. Sitten tietysti, jos haluatte katsoa useamminkin mun pyörimistä ja palloilua, niin käykää painaa tuolta tilaa, niin näette useamminkin mut pyörimässä ja palloilemassa. Tää oli tältä erää tässä. Multa loppuu akku niin kuin nyt kätevästi, koska on kohta kotona. Joten